Hei, moro. Haluatko se keksin? Se on pipari. Alisa nukkuu tuossa, tää tuntuu. Kaikki aina valittaa, että mulla on täsmälleen sama paita päällä joka ikinen päivä. Ja by the way, tää ei oo nenäverenvuoto, mä en oo sniffaillu mitään, vaan mulla oli tossa noin finni, jonka mä raapasin vahingossa auki. Ja sitten näistä housuista, mulla on 4 paria tämmösiä täsmälleen samanlaisia housuja, koska nää on hyvät. Nää maksoi vaan 10. Näissä on vetskaritaskut, mitä pitää olla, ettei mun puhka tipu koko ajan. Me vaihdetaan tää paita, koska mä kuvaan näitä aina 3 putkeen tyyliin, ja mulla on vaan joku 2 hyvää paitaa, niin sen takia mulla on tää joka päivä päällä. Onks tää parempi? Nyt siinä on. Tässä on monta väriä. Mä en tiedä näkyykö tuolla taustalla muuten, mutta mä järjestelin ton hyllyn tolleen hienosti. Se olisi niinku siisti tausta. Siellä näkyy huoli, kakka emoji, vihanen emoji, rodemikki ja näin edespäin. Mutta tänään me vastataan siihen kysymykseen, mihin mä lupasin vastata jossain vaiheessa. Silloin kun mä tein niitä analytics-videoita niin virusti. Kuinka monta euroa tienaa sillä, että uppaa kuukauden joka päivä? Ja tähän nyt ei ole täysi kuukausi, koska YouTuben kuukaudet menee silleen, että sulle maksetaan ne rahat aina 2. ekapäivä. Silloin kuukauden eka päivä on 2. päivä Googlelle. Mä en tiedä, miksi ne tekee sen niin. Ja mä oon upannut vasta 3. ensimmäisestä, niin siinä on 10 päivää, mistä mä olisin voinut tietää, milloin mä en upannut. Joten tästä puuttuu tavallaan 10 päivän tullut, mutta toisaalta nyt on myös joulukuu. Tai nyt ei ole joulukuu, mutta nyt on kuukausi ennen joulukuuta, jonka nimeä mä en muista, jolloin tienaa tosi paljon, koska kaikkialla on joulumainoksia. Eli nyt on about samat AdSense kuin joulukuussa. Mutta sitä ennen, ootteko ikinä miettinyt, kuinka moni ihminen unsubaa kanavia? Koska tää on aika jännä. Mun koko kanavalla mä olen menettänyt yhteensä 19 588 tilaajaa. Ja sit se on hyvä, kun täällä on unsubanneet tilaajat. On toi luku. Ja sitten osa on ollut jotain tuntemattomia. Ne ei ollut muita kuin tilaajia, koska niiden on pitänyt tilata. Ne on ollut tuntematon. Ne on vaan niinku kadonnut, ne ei ole klikannut sitä unsub. Ehkä niiden kanava on poistettu tai jotain. Mutta aika jännä. YouTube-kanavat menettää tosi paljon tilaajia. Mulla olisi jo 100K, jos kukaan ei olisi ikinä unsubannut. Mutta tää näkyy tosi hyvin tää, kun rupee daily uppaamaan. Näkyy katseluajassaan tämmönen hirveen järkyttävän iso kolo, kun se hyppää. Ja näyttökerroissa on hirveen iso kolo, kun se hyppää. Mut nyt me voidaan hypätä tähän viimeiseen 24 päivään. Ja paljonko mä oon sen aikana tienannut joka päivä lataamalla videoita. Kannattaa muistaa, että siinä alussa mulla oli tosi paljon ongelmia siinä, että multa meni koko ajan videosta mainokset. Nyt niitä on tullut vähän paremmin. Ja siinä ei näy ne 2 videota, jotka multa otettiin alas copyrightista. Siitä tulee huomenna videota. Ne on tulossa takaisin. No worries, tää on aika hieno ja pitkä tarina oikeesti. Luikauksella. Joten tässä kuussa, kun mä olen ladannut joka päivä videoita, mä olen tähän mennessä tienannut, miinus ne 2 videota, mitkä ei näy vielä, 2955 euroa. Eli tämän verran about mä saan ensi kuussa. Toi on tosiaan arvio, mutta se on tosi tarkka arvio. Se yleensä heittää vaan 10-20 eurolla ylös tai alaspäin. Että mä saatan oikeasti tienata 2970 euroa tai 2920 euroa tai jotain semmoista. Mutta se on tosi, tosi, tosi lähellä. Ja toi on tosiaan ennen veroja, että siitä menee vielä se. Koska asutaan Suomessa. Maltalle muuttovlogia odotellessa. Empt, jos pystyy pitämään tämmöiset rahamäärät yllä, niin mä muutan Tampereelle. Silleen kun ajattelee, mä oon tehnyt YouTubea kuitenkin nyt tylin 8 vuotta. Ja nyt vasta sit oikeesti tienaa rahaa. Se uuden kameran osto, koska nää rahathan tulee vasta ensi kuussa. Mä saan ensi kuun 2. ekapäivänä lähetetään, eli ne on 2.3. tilillä. Tai pitäisi olla tilillä, mutta mä en tiedä yhtään, miten siellä maassa, mistä nämä lähetetään, mikä on kai Hollanti, niin miten siellä on vapaapäiviä silloin, koska näähän kulkee vaan arkipäivinä. Se saattaa olla vasta joulun jälkeen, ja mä ostan näistä rahoista myös auton. Mulla taitaa olla eka auto jo valittuna, silleen kinda. Te näette sen sitten, siitä tulee videota, mutta ekan auton pitää olla ruma, laiska ja huono. Muuten se ei ole eka auto. Muuten ei sitten arvosta, kun ostaa sen hyvän auton. By the way, se teoriakoe meni läpi. Tänään, kun tää video on tulossa ulos, niin mulla on 5 tunnin päästä eka ajotunti. Venää se. 4 tunnin päästä eka ajotunti. Joten wish me luck, paitsi että siihen ei tarvi kauheasti luck, koska me tehdään se simulaattorilla. Mutta anyways,